So I missed. Man! Jellyfish ei tykkää yhtään, kun sitä bottomaa. Jos mä kertaakaan. Mitä? Mitä? Go team! Go team plant bomb! Plant bomb team! What did you do it? No siis no niin. Löydä pommi. Ei vittu. No niin. Hulter seuraa 3 riippiä longille. Kaikki juoksee niinku tyyli yhdessä läjässä. Ja yksi niistä huomaa Hulteri. Hulter tappaa sen. Ne kaksi muuta vaan jatkaa matkaa ja ne ei niinku reagoi mitään mitä tapaa. Klassik. Jep.